täällä Strömsössä tehdään uuseen lämpöistuimeen kansi. Ja nyt kun ollaan maalattu valmiiksi kansi ja kahva, niin sen jälkeen siirrytään tämän kiinnittämiseen. Ja laitetaan tähän itse kansiosaan, joka on tässä erillisenä. Niin tähän laitetaan joko liimaa tai tässä tapauksessa laitetaan vähän sikaflexia. Meillä sattuu olemaan tuolla varastossa. Laitetaan sopiva pieni kerros tähän eri puolille. Ja sitten tullaan kyllä vielä ruuvaamaan myös kiinni tähän, eli ei tarvitse pysyä pelkästään tämän liiman kanssa. Sitten asetetaan kansi paikoilleen. Näin. Ja sitten tulee tämä kannen osa tulee vielä, nämä ruuvit tulee vielä läpi tuohon styroksiin, joten se niin kuin kiinnittää tämän viimeiseksi. Siinä on nyt kiinni meidän kansi. Sitten mennään vielä asentamaan se paikoille. Kansi päälle. Voilà. Uusi kansi on valmiina.